Hei kaikille, terveisiä koko Life Prosper-tiimille. Ja tänään meillä on mielenkiintoinen aihe, nimittäin hamppu. Ystävät, ehkä jotkut teistä tietävät, että minulla on yli 9 vuoden kokemus hampusta. Olin yksi menestyneimmistä jakelijoista yhdessä hamppuyrityksessä. Olen luennoinut ympäri Eurooppaa, pitänyt satoja ja tuhansia webinaareja ja koulutuksia ja olen nähnyt, miten hamppu voi muuttaa ihmisten terveyttä. Mutta samalla olen nähnyt ja näen myös toisen puolen. Miten markkinat pilattiin, miten jostakin, joka sen sijaan, että siitä olisi tullut parantava kasvi, siitä syntyi markkinointibisnes, joka on täynnä halpoja isolaattituotteita ja väärennettyjä tuotteita, ja siksi päätin, että Prosperin kanssa palautamme totuuden. Ja emme vain myy CBDtä, vaan selitämme myös, miksi keho sitä tarvitsee ja mitä tarkoittaa aito, luonnollinen uute historiaa. Hamppu oli täällä jo ennen lääkkeitä. Jos tarkastelemme esimerkiksi vuotta 1920, niin apteekeissa noin 80% reseptilääkkeistä sisälsi hamppua. Hamppu ei ole mikään uutuus. Hamppua on käytetty jo 5000 vuotta sitten. Kiinassa, Intiassa, Egyptissä, Kreikassa lääkärit käyttivät sitä kipuun, ahdistukseen, ruoansulatukseen ja uneen. Vasta 1900-luku toi hampun kiellon, eikä siksi, että se olisi ollut haitallista, vaan koska se oli liian tehokasta joillekin ihmisille ja meille, eikä sitä voitu patentoida, eikö niin? Se kasvaa luonnossa ja 60 vuoden jälkeen tehtiin yksinkertaisesti merkittävä löytö, endokannabinoidit, uusi järjestelmä. Silloin kävi ilmi, että hamppu toimii siksi, että se täydentää aineita, joita kehomme ei itse pysty tuottamaan riittävästi. Hamppumarkkinat tulevat kasvamaan vuonna 2023 ne olivat 5,4 miljardia ja markkinat kasvavat edelleen ja tulevat kasvamaan, koska hampusta on jo tullut eräänlainen uusi moderni standardi. Ja kun monet ihmiset kysyvät, okei, onko tämä marihuanaa? Ei, meillä on kaksi eri asiaa. Eli on olemassa tekninen hamppu, hamppusativa ja hamppuindika. Suurin osa ihmisistä tuntee sen jonain pahana, että jos sitä käyttää, siitä tulee pilveen ja saa psykoaktiivisia vaikutuksia, mutta se on hamppuindika, niin siinä on korkea pitoisuus, ja se on se psykoaktiivinen hamppu. Meillä on siitä psykoaktiivista hamppua, mutta hamppusativasta, jossa on noin 0,3% maksimissaan, joka ei ole psykoaktiivista hamppua, voi kasvaa jopa 3-6 metrin korkuiseksi, mihin tavallinen Intian hamppu ei koskaan yllä. Jos ajattelette näin. Hampulla on yli 50 000 erilaista käyttötarkoitusta. Siitä on valmistettu paperia, tekstiilejä ja muoveja, shampoita, suihkutuotteita Itävallassa, jopa yritys, jossa siitä tehdään harkkoja, ja ihmiset, jotka ovat allergikkoja ja joilla on ongelmia asua talossa, jossa asuvat, rakentavat itselleen hampusta allergiaystävällisiä taloja. Bensiiniä valmistettiin hampusta, lääkkeitä valmistettiin hampusta, eläinten ruokaa tehtiin hampusta. Jos katsot täältä, niin miten sitä voidaan hyödyntää, miksi meidän pitäisi mennä metsään ja kaataa kaikki puut vain siksi, että voisimme tehdä niistä paperia, kun paperia voidaan valmistaa hampusta. Setelit valmistettiin hampusta, tekstiilit, vuodevaatteet, farkut. Minulla on jopa kotona teepaitoja, vaatteita, huppareita, kenkiä, jotka on tehty hampusta ja ne ovat ehdottomasti paljon parempia. Ne imevät kosteutta, eivätkä haise. Ja verrattuna tavalliseen puuvillaan, puuvilla oli myös eräänlainen päätekijä, joka alkoi yksinkertaisesti syrjäyttää hampun markkinoilta. Hampusta rakennetaan taloja, biopolttoaineita, muoveja, joten näette, että yhdellä kasvilla on uskomattoman paljon käyttömahdollisuuksia. Kun katsomme taaksepäin, vanha hamppukulttuuri, Kiinassa on sellainen alue nimeltään Pama, jossa 10 000 asukkaasta vain 4 sairastuu syöpään. Hampusta on ollut pääasiallinen ravinnon lähde yli 2000 vuoden ajan. He syövät pitkäikäisyyden keittoa hampusta. Kaikki siis lisäravinteet, tuotteet, ruuat ja juomat, kosmetiikka, lääkkeet, rakennusmateriaalit, kaikki valmistetaan hampusta. Paperinkin he valmistavat hampusta. Tällä Baman alueella ihmiset elävät yli 100-vuotiaiksi. Tämä rouva kuvassa on 126-vuotias.
Kannabiksesta on tunnistettu 1269 erilaista ainetta. Nämä aineet voidaan jakaa kahteen pääryhmään, joista ensimmäinen ovat kannabinoidit, jotka ovat ominaisia kannabikselle. Niitä ei esiinny muissa kasveissa ja tähän mennessä on tunnistettu 144 erilaista kannabinoidia. Muita tunnistettuja yhdisteitä voi esiintyä myös muissa kasveissa, esimerkiksi erilaisissa yrteissä, pensaissa tai puissa, joita tavataan eri puolilla maailmaa. Ja näiden yhdisteiden laaja kirjo on todella ainutlaatuinen, sillä harvoin löytyy kasvi, jossa esiintyy näin monipuolinen valikoima yhdisteitä samanaikaisesti. Tämä tekee tästä kasvista erityisen ja korostaa sen merkitystä sekä luonnossa että mahdollisissa tutkimuksissa. Siirrytäänpä sitten pääaiheeseen, joka koskee jokaista ihmistä. Jokainen on syntynyt endokannabinoidijärjestelmän kanssa. Jokaisella meistä on se kehossaan ja se on kuin ohjausyksikkö tai ohjaustietokone, joka ylläpitää tasapainoa ja endokannabinoidijärjestelmä vaikuttaa uneen, mielialaan, immuunijärjestelmään, stressiin, ruoansulatukseen, hormoneihin ja kipuun. Jos katsomme noin 80-90 vuotta taaksepäin, eläinten ruoka oli hampusta. Eli kun ihmiset menivät normaalisti supermarkettiin ja ostivat kanaa, naudanlihaa tai sianlihaa, niin niissä lihoissa oli jo kannabinoideja, mutta kannabinoidit katosivat ruokaketjusta ja 80-90 vuotta sitten kukaan ei oikeastaan tiennyt, mitä syöpä on. Ei ollut niin paljon ihmisiä, joilla oli Alzheimerin tai Parkinsonin tauti, eikä ollut niin paljon autistisia lapsia. Monilla ihmisillä on paljon ongelmia ja on todistettu, että se johtuu tästä. Kannabinoidien puute kehossamme aiheuttaa tämän. Eräs tiedemies ja myös tohtori Lumir Hanus teki myös Israelissa useiden vuosien ajan tutkimuksia. He löysivät, että kehossamme on niin sanottuja reseptoreita. He selvittivät, että kun ihminen käyttää esimerkiksi marihuanaa, miksi sillä on psykoaktiivisia vaikutuksia. He löysivät, että kehossamme on tietynlaisia reseptoreita, ja he nimesivät nämä reseptorit CB1-reseptoreiksi. Entä CB2-reseptorit? No, CB1-reseptoreita meillä on pääasiassa aivoissa ja hermostossa. CB2-reseptoreita on elimissä ja immuunijärjestelmässä, ja keho tuottaa omia kannabinoidejaan, joita kutsutaan endokannabinoideiksi. Esimerkiksi yksi niistä on onnen molekyyli, mutta moderni elämä, pankki, alkoholi, huono ruokavalio ja myrkyt aiheuttavat sen, että keho ei pysty tuottamaan niitä tarpeeksi. Jos emme saisi C-vitamiinia, mitä tapahtuisi? Silloin kukaan meistä ei olisi olemassa, samalla tavalla kuin täydennämme C-vitamiinia. Joko esimerkiksi niin kuin hedelmien kautta ja niin edelleen, meidän täytyy täydentää myös näitä kannabinoideja. Ja kun niitä puuttuu kehossamme, järjestelmä yksinkertaisesti hajoaa, tasapaino järkkyy, syntyy ahdistusta, väsymystä ja tulehduksia, unettomuutta, ja siksi meidän täytyy täydentää niitä hamppukasvista. Mitä tapahtuu, kun täydennämme ja täydennät kannabinoideja, aktivoit koko tämän järjestelmän täydellisesti, ja keho alkaa säädellä itseään, palauttaa itsensä niin sanottuun homeostaasiin, ja se on erittäin tärkeää, koska se tarkoittaa, että hermosto rentoutuu, sisäinen stressi vähenee, uni, ruoansulatus ja palautuminen paranevat. Keho saa takaisin kykynsä toimia niin kuin sen yksinkertaisesti kuuluu toimia, juuri näin. Ainutlaatuinen, ainoa kasvi maailmassa, joka pystyy tähän, kuvitelkaa se. Se on kuin orkesteri ilman kapellimestaria, okei, jokainen soittaa jotain eriä. Ja endokannabinoidijärjestelmä on se kapellimestari, joka hallitsee kaaosta. Se luo harmoniaa ja kaikki alkaa soida kauniisti yhteen ja kannabinoidit ovat sen soittimia. Joten endokannabinoidijärjestelmä on kehomme suurin itsesäätelevä järjestelmä, joka varmistaa viestinnän aivojen ja elinten välillä, ohjaa homeostaasia, kognitiivisia toimintoja, ylläpitää tasapainoa sekä mielialaa että ruokahalua. Se ylläpitää unen ja immuunijärjestelmän tasapainoa, auttaa taistelemaan ikääntymistä vastaan ja kaikkialla puhutaan pitkäikäisyydestä.
Ja tämä on yksi perusasia, joka täytyy tehdä, jos haluaa nauttia pidempään, aktivoida se. Näin 100 alueen, joissa Instagramia ja pitkäikäisyyttä käytetään kunnolla ja ties mitä muuta. Heille pitkäikäisyys tarkoittaa yksinkertaisesti kannabinoidien ottamista itseensä joka ikinen päivä. Iho-ongelmat, alhainen elinvoima, se ylläpitää hormonituotantosi tasapainoa, hormonijärjestelmääsi, ja kun joku kysyy minulta, Jurai, voivatko raskaana olevat naiset käyttää sitä? Tiedättehän, ennen vanhaan kannabinoidit olivat osa ravintoketjua. Vastaus teille kaikille on kyllä jokainen, koska jokainen raskaana oleva nainen ja koska myös syötiin lihaa, jossa oli kannabinoideja, tiesi siitä tietoisesti tai tiedostamattaan, joten he käyttivät näitä kannabinoideja ja endokannabinoidijärjestelmä alkaa muodostua jo sikiön kehityksen alkuvaiheessa. Ja se on erittäin tärkeää lasten kehitykselle. No niin, mitä ne kannabinoidit oikein ovat? No, endokannabinoidijärjestelmä on kuin lukko, ja kun lisäät kannabinoideja, ne toimivat kuin avain. Ja yksinkertaisesti, kun laitat avaimen autoon ja käynnistät sen, auto alkaa kulkea, ja meidän täytyy toimittaa kannabinoideja, jotta voimme avata endokannabinoidijärjestelmän ja palauttaa kehomme tasapainoon, jotta se alkaa taas toimia kunnolla. Samoin vuoteen 1920 asti, kuten sanoin, 80% lääkkeistä valmistettiin hampusta. Kysymys kuuluu, miksi nykyään lääkkeitä ei enää valmisteta hampusta, ja se oli yksi syy siihen. Tämä dia näyttää myös, miksi Prosper päätti panostaa ehdottomaan laatuun ja osoittaa suuren eron isolaattien ja laaja- sekä täysspektristen öljyjen välillä. Täysin puhdas uute. Tämä on nyt todella tärkeä asia. Kaikki CBD ei ole samanlaista ihmiset. Myin hamppua yli 8 vuoden ajan ja lopulta huomasin, että yritys, joka valmisti sitä, teki sen jauheesta. Kuten näette, se on vain sellaista valkoista liitua. Maku on ja 99% samanlainen. Onko sillä mitään tekemistä luonnon kanssa? Se on keinotekoisesti erotettua jauhetta, niin halpaa, mutta se ei sisällä muita kannabinoideja eikä terpeenejä, joten sillä ei ole tehoa. Ja siksi useimmat ihmiset sanovat, kokeilin CBDtä, mutta se ei toiminut ja olen siitä vihainen. Ihmiset, tämä on oikeasti näin. Tiedättehän, se on ihan kuin menisitte orkesteriin, jossa ei ole kapellimestaria. Tarvitaan myös muita soittimia, jotta musiikki soisi niin kuin pitää. Eikä autoakaan voi käynnistää, jos siinä ei ole bensiiniä. Valitettavasti 99% noista CBD-tuotteista on tehty vain isolaateista, joten ne ovat halpoja. Niin, koska se ei ollut hamppua, se oli isolaattia, siksi se ei toiminut. Siksi 100 ihmistä ei yksinkertaisesti tuntenut vaikutusta. Ja kun vertaatte, niin tämä on meidän uuteemme. Se on täysin puhdas uute. On olemassa myös sellaisia broad spectrum tuotteita, mutta ne ovat vain hieman parempi versio. Ne sisältävät enemmän yhdisteitä, mutta niistä on poistettu THC ja ne toimivat, mutta eivät silti täysin. Meillä taas on yksinkertaisesti täyden spektrin uute, jossa on kaikki kannabinoidit ja terpeenit mukaan lukien laillinen määrä THCtä. Ja kun kaikki nämä yhdisteet ovat yhdessä, kun kaikki nämä yhdisteet ovat yhdessä, syntyy niin sanottu entourage-vaikutus. Tämä synergia, jossa jokainen yhdiste vahvistaa toisen vaikutusta. Se on kuin yksi pelaaja ei voi tehdä mitään, mutta kun he pelaavat yhdessä, keho tuntee sen välittömästi vai mitä? Me emme myy mitään sellaista anonyymiä hänen hyväkseen, mutta kun otat huomioon, että hampussa on yhteensä 144 erilaista kannabinoidia, mutta kun otat huomioon jauheesta valmistetussa tuotteessa, jossa on isolaattia, on 99% yhtä kannabinoidia ja ehkä joitakin jälkiä vielä 2-3 muusta kannabinoidista. Korkeintaan siinä ei ole sitä vaikutusta, se on heikko, se on kemiallinen, yksinkertaisesti prosessi ja kemiallinen käsittely. Jos mä olisin koskaan ollut mukana sellaisessa prosessissa, mä en ikinä ostaisi sellaista anonyymiä öljyä ja siinä ei ole synergistä vaikutusta. Ja nämä ihmiset yksinkertaisesti sitten myyvät ja kirjoittavat sinne erilaisia prosentteja.
Meillä on niin ja niin monta prosenttia uutetta, kun näen, että joku valmistaa, en tiedä, 30% uutetta, 25%, jotkut jopa 40%. Se on yksinkertaisesti valhetta. Jos näkisitte uutteet, niin sanon jo 15% uutteesta. Se uute on kuin tahnaa. Nestemäisessä muodossa heillä se on aina nestemäistä. Ne ovat yksinkertaisesti todella suuria valheita. No niin, me emme myy mitään anonyymejä öljyjä, vaan viljelemme omaa hamppua, joka kasvaa sertifioiduilla pelloillamme EU:ssa, missä kasvit kasvavat luonnollisesti ilman torjunta-aineita ja kemiallisia lannoitteita. Valitsemme lajikkeet, joilla on rikkain kannabinoidi- ja terpeeniprofiili. Not the ones that yield the highest profit, but the ones that provide the greatest strength and effect. That's the difference between us and other companies. Every plant is harvested by hand and processed using gentle extraction methods. Only at human body temperature at most, so that we preserve the full life of the plant. All the cannabinoids, terpenes, flavonoids, nothing is lost. Basically, nothing is lost. We are fundamentally against isolates and against artificial extracts. We do everything simply straight from nature. No white powder, no laboratory substitute. The reason our products are not called absolute extract is because they are absolutely natural, absolutely full spectrum, and absolutely effective. And that's exactly why they are among the 4 purest in the entire European Union. This is not just marketing, this is a real standard. With our extraction process, we have managed to extract over 40 different cannabinoids and terpenes, which work together to deliver the strongest therapeutic and synergistic effects. Let me put it this way. Compared to isolate, it is 6 to 10 times more effective than isolated cannabinoids and similar substances. We truly utilize the full potential of the cannabis plant. Then this is an example of what it looks like. Basically, this is how it shouldn't look when you take it like this. I anonymously downloaded some lab tests that are officially available, and when someone shows a lab test like this, you can see that 99% of it is just a cannabis extract. So it's from isolate, from a slab, and there are only small trace amounts of other cannabinoids, and there's no entourage effect here. Such a cannabis plant does not exist. With a profile like this, when we look, for example, at another one of his, I don't know, it's some kind of extract, which was made, it has over 4,000 or 4,500 milligrams of cannabis. So those are cannabinoids, but it's really nothing, and it's just by itself. Thanks to trace elements, okay, there's not even any THC here. So what is this? Basically, what they did was they made a strong extract, put a lot of isolate powder in it, but this is not the way. This is what our extract looks like, from which we make our hemp products. As I said, there are several cannabinoids here and about 34 other terpenes, which are also very important for the additional synergistic effects of this product. At the same time, you can compare those differences in our laboratory test. And so just as you need water, minerals, omega-3, and vitamin C every day, your body also needs cannabinoids. Not as a medicine, but as nutrition for the endocannabinoid system. The recommended dose is about 50 milligrams per day so that the endocannabinoid system remains active. Cannabinoids are stored in tissues and have long-lasting effects, which is why. And it's not enough to take it once in a while. Regularity is balance. I personally use hemp, one of our products, 3 times a day, morning, noon, and evening, to keep my endocannabinoid system active. You can also find this recommendation on our products. Why should you simply use hemp every single day? Let me put it this way. Let's be completely clear about this. This is not a product just for the sick. This is a supplement for every single person, even for small children. I give it to my son,
who is 3 years old. I've been giving it to him since he was very little. My wife used it when she was pregnant. People with cancer use it. Top athletes use it. And people who aren't sick at all use it too. It's about lifestyle, okay? Uh, and keep in mind the body can't produce cannabinoids in sufficient amounts. It can only make a limited amount. These are called endocannabinoids. But stress, toxins, lack of sleep, sugar, caffeine, alcohol, and medications, all of these slow down this production process. As a result, the endocannabinoid system, which is supposed to regulate balance in the body, starts to malfunction. When you don't give it fuel, the body starts to lose control and balance, just like if you stopped putting gas in a car. The car will run for a little while, but eventually the engine will seize up. The body has hundreds of systems: digestive, nervous, respiratory, hormonal, immune. But above all of them, there is one main system, the endocannabinoid system. It is the one that controls everything. It's the one. It decides whether the body will function in balance or in stress. If your endocannabinoid system is activated, you sleep better, digest better, recover faster, you're calmer, and your immunity is stronger. If it's not activated, the body goes into chaos. Because of the 5 types of inflammation, that's exactly why activating the endocannabinoid system is the most important thing you can simply do for your body. This is not a trendy accessory, it's a biological necessity, just like you would die without vitamin C. Without an activated endocannabinoid system, the body can't maintain that balance. That's why we say that our products are absolutely not medicine, but a daily foundation of health, something every person needs every day, without exception. And now imagine if you did this every day. With endocannabinoids, the system lived in balance, experienced less stress, and was free from inflammation, pain, and depression. This isn't just a small improvement, it's a completely new standard of living, and that's exactly the benefit AV simply brings. And so, if we look back at the beginning, we actually launched our products with Diahem, and honestly, if you look at Freescale, this is a product you're supposed to open in the morning and feel that you're alive. It's absolute. A full spectrum hemp oil with mint extract. But it's not just any ordinary aroma, it's simply an extract of mint and an extract of hemp, HellMed, and it helps with digestion, fresh breath, concentration, and at the same time has a calming effect on the stomach and nerves on the gastrointestinal system. Clinical studies have shown that spearmint, which is in there, can improve memory and attention. It reduces fatigue and even helps with stress-related digestion. And when we combine it with hemp, the result is a clear mind, a calm stomach, and more energy. That's why this product is the number one thing I take in the morning. It's a morning restart for both body and mind, and I feel incredible energy, which is so they eat it, but this is a product that every adult should have at home. It's an extract from hemp and an extract from cinnamon. Cinnamon is not just a root, it's a natural regulator of blood sugar and blood pressure. At lunchtime, I take this product because each of these products contains a hemp extract, which is sufficient. If you take just one dropper, you'll have exact instructions on how to use it, so it's enough to keep the endocannabinoid system active according to clinical studies. They show that cinnamon helps maintain normal blood sugar levels. Normal blood sugar levels. It improves the sensitivity of cells to insulin and supports the regulation of fatty acid metabolism. In combination with hemp, that synergistic effect and natural protector of your metabolism reduces internal inflammation, helps the liver, and maintains your energy throughout the day. Top notch. And I'm not a doctor, and I give this to someone who has diabetes and let them measure their blood sugar every single day after using this product. Number 3 is Rest Well. It's an extract from hemp and an extract from hops. In fact, hops is a cousin of hemp, and this is for evening calm, but you don't have to take it only in the evening. If you have depression, stress, or anxiety during the day, you can use it then as well.
It doesn't have a weird taste. Okay, it's like beer, but a strong plant extract is known for helping to relax nerves, reduce tension, and prepare the brain, and if the body needs it for deep sleep. Clinical studies confirm that in combination, and plant compounds shorten the time it takes to fall asleep and improve sleep quality. And when you combine it with a hemp extract, that synergy gives you a product that can naturally shut down both your body and mind without chemical drugs, without antidepressants, and without side effects. I take rest well in the evening, especially when I still have training and need to fully wind down to have a calm night and restful sleep, and it provides excellent recovery. All our extracts do this. F restart, that is rest well. They are full spectrum, absolutely no pills, no isolates. These are 100% natural extracts, which means they contain all the natural cannabinoids. Believe me, which together create what is called, as I mentioned, the entourage effect. That is a natural enhancement of the effect. That's why we decided to make 3 more hemp products. Not just hemp, but also other herbs, which together with hemp further increase their effectiveness. We use certified oil to ensure everything is absorbed quickly. One of the most expensive and highest quality oils you can get. Each product helps activate your endocannabinoid system, and when that works, the body simply comes into balance. That's why I recommend it for starting your morning for energy, digestion, blood sugar, and protection. Rest well for sleep and regeneration, morning, noon, and night, and your body will function as it should. But all of this is about balance. Nature gave us the hemp plant, science gave us an understanding of the endocannabinoid system, and technology, like our scanners and the app we have, allows for precise application. The product at the moment and what is needed is not just a company, not just products, but a new system for the 21st century, one that combines nature, science, and technology. This truly is the future of health. And in addition to these products, we would also like to mention we have launched pure hemp extracts, the so-called Plus and Premium. In this one, there are 2,400 milligrams of hemp. There are also other cannabinoids in there, over 40 different cannabinoids and terpenes, and we also have the premium product. And I'd like to add one more thing. When you start using hemp, give it at least a week, and I recommend 2 to 3 weeks of regular use. Don't forget or take it just once a day. This bottle is meant to last for 1 month. So take it in the morning, at noon, and in the evening, and then again the next day, morning, noon, and evening. After 2 or 3 weeks, you'll see that your endocannabinoid system will kick in and get activated, and things like sleep and other issues will simply start to improve. I'm not saying that hemp will cure everyone and everything. If you look, there are billions of studies about hemp, literally billions. What does it help with? You can buy a book, you'll find hemp. Well, I mean, as much hemp as you want. It's a big book that you can buy, and okay. And again, there you'll find answers to various questions you might have when you look up hemp. On the internet, you can basically find information about every disease and how hemp simply helps. But as I said, hemp won't save everything and everyone. If someone is sick or, I don't know, going for chemotherapy, then use it either before. If you didn't manage that, then during and after, okay? And for sure, some things will improve. It's simply hemp. Over the last 9 years, I could talk about it here today. I've just seen so much for such a long time. Thousands, tens of thousands. Hemp is an amazing experience. It simply helped those people. Even my little one had lymphatic system cancer. She didn't take anything else, and after a while, it turned out it was just the hemp I sent her regularly every month. And she didn't have any side effects from chemotherapy. I have to knock on wood. Right now, she's completely healthy. She's fine. I don't know what would have happened if she hadn't used hemp. I saw in America a 5-year-old girl from Mexico who had an epileptic seizure every 2 to 3 minutes every day. 19 doctors, especially from America, gave her thousands of different pills to reduce those seizures, but nothing helped, only hemp. And when I went to a lecture in Arizona,
to one company. Well, there were specialists there, and the girl was there too. She said that she has been using hemp and that she hasn't had a single epileptic seizure in the last 2 months. And she told everyone, and we can't cure everyone, but we can help a huge number of people. So don't tell people that we're selling a cure because that's not true. Ask them, that your body has a system that needs cannabinoids, and most products on the market are isolates, but we use pure natural extract. You know what, Jano? Have you already activated your endocannabinoid system, which is the most important system in our body? Let me tell you what that is, okay? Here is a product that really activates it. It's not a trend, it's biology, the endocannabinoid system. What if someone told you that CBD didn't help them, and let's say they simply tried an isolate, not hemp? That's all from me. Greetings, and I wish you a wonderful and